Ja jos mä otan ison, niin sen takia nyt mä sanon moikka. Tuolla siis 2 tittipölöstä. Siis mä oon nyt ulkona mun kavereiden kanssa ja lisäksi täällä on Jonni, mutta sitä ei saa nyt näyttää YouTubeen. Mutta sen nimessä saadaan niinku YouTubeen. Tässä on siis Lollipop, sano moi! Moi! Ja täällä on siis, missä LOL LPS on tuolla? Oh! Yeah, kattokaa! Wow, hetkinen. Me kuunnellaan siis rannalle. Niktorina siis. No se vaihtuu joksikin, mikä tää on? Oi tää on ihan... Oi se on Sanni! Voisin siivota. Mä en... Kenttäviä. Kahvilaineeta tänäkin aamuna. Se laulaa. Tähän sulle mahtaa kuulua. Siis LPS saa sulle puhua. Mut jos annetaan ajan kulua. Lukakaa tää. Mä kirjoitan susta lauluja vielä 2080-luvulla. Kuvaat mun naamaa. Minkälainen lolli? Mikä se oli? Lollipop. Menkää kattoo Lollipop 3003 kanavaa. Jossain vaiheessa. Se on kivoja videoita askeja. Meikkivideot. Saatte oppia meikkiä. Mikä nyt on toivon? Sulla puhua, jos annetaan ajan kulua. Mä kirjoitan susta sitä sanaa. Mä tein kuvaa. Mä kengän ja sulavaa. Sitä virtaako sitä? Nyt tai kohta tulee 5 tähden kusipää. Mitä tulee siis? Siis mun akku on loppumassa, niin napaiksi tää laulu vaan. K-I-S-I-P-Ä-Ä Kusipäällä mä elän täällä. En mä löytämäksi sarkien suun sydämen. Aamulla lähden nuoroin. Tähän se loppuu. Moi moi! Moi! Ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Ja nähdään ensi videossa.